Anteeksi, olisiko tästä ehtinyt ottaa nopean kuvan? Joo, jos sä vaan painat tästä joo, kuinka läheltä sä haluat? Haluatko niinku koko vartalo? Joo. Mä sain yhden. Mä olin ottamassa toisenkin, mutta mä en päässytkään sen kameraan. Okei, tässä on joku tällainen ekstra rakennus tässä kuvassa. Mistä sä tajuit? Tosi pelottavaa, mä en muuten tajunnut. Joo. Look, I took a picture. See this building? It's not there. What the f***? I don't know. Okei, tää on nyt pelottavaa. Hei, lähtikö se niin paljon vai? En mä tiedä. Tässä on vaan joku tällainen ekstra talo. Niin on, mä aloin katsoa, että mitä ihmettä. Miten se voi olla totta? En mä tiedä. Hetkinen, missäs tää tähän? Ei se toi hotellikaan voi olla. Mistä se hetki? Onkohan mikä? Mistä se tuli? Taju. Ei mitä tuo? Ylimääräinen talo. Mistä se suut tuli? En mä tiedä. Eikä tuonne taasta suunnannut. Te ootte piilokamerassa. Mitä? Joo. Te vilkuttakaa tonne kameraan. Missä? Tuolla. Ois teillä